No moro taas, meikäläinen olevansa ja tänään päivänä neostaa. Ja tosiaan siis konsolin toimii Xbox 360 eli Xbox 360. Ja joo, tää video on sellainen, että mä leikkaan tähän vaikka kaikki hauskimmat kohdat, tappokohdat ja kaikki. Ettei tää tulisi sellaista, että mä kuolen koko ajan rake. Joo. Nähdään itse pelissä. Miten mä saan sitä tapettua? Miksi mulla ei singleillä? Noniin. Just niin. Just niin. Katsotaan päästäänkö me ton jätkä selkään. Joo, yksi tappo. No! Jaha. Sieltä sitten. Näin. Päästään takas sotakentälle. Meniks tänne joku? Mä en tiedä. Käydään katsomassa. Se oli oma vaan, joka sinne meni. No ei se haittaa, ei ainakaan vihollinen, ettei voida kuolla. Yes. Saatiin tappo siitä. Oh god. No, I'm not going to die. Okay, I'm going to die. Or not. Juokse! Läski! Taas aina mä puukalla, kun pitää mennä kyykky. Siis maahan. Mut se ois nipu. Yeah. Just. Ei osu. Ei. Okei. Takaisin taas. Oho. Hienot 4 ja 7 statsit. Okei. Hetkinen. No, tää ettei näppää tarvii seuraavaan levelle. Just. Totta kai. Yes. Reloadataan. Okei, no niin. Nyt käydään tää just. Yes, ei! Sit siellä on heti toinen tyyppi ja sit kun mä olin yksin ja juoksin ne ihan avopaikoillani. Niin sitten kuolin. Okei. Ehkä mä en jää tähän, koska tää on ihan avopaikka. Oh god.
Just, ei kuole. Noni, jes. Ja kertokaa muuten sitten kommenteissa, että haluatteko te lisää tähän Battlefieldia, koska mä voin kyllä tehdä tätä, että se on vaan niinku siitäkin, niinku, mä itse varmaan tuun tekemäänkin tätä enemmän. Mä vaan niinku haluan, että tekin kerrotte teidän mielipiteen näistä asioista, koska kyllähän teki niinku, en mä tiedä mitä mä tässä selitän, mutta niinku, kyllä mä haluan tietää katsojienkin mielipiteet näistä sarjoista. Että mitä mieltä ne on siitä, ja jos otais tälle videolle vaikka, en mä tiedä, 5 tykkäystä, niin mä voisin vaikka tehdä lisää heti huomiseksi. Oh god, just sieltä tulee sitten jätkä. Mutta joo, että tällä videolla jos saatais 5 tykkäystä, niin olisi ihan jees. Mukava. Heti tähän. Oh god. Kuolet just sitten siihen. Hetkinen, nyt mä voisin tehdä silleen, että mä itse ainakin Battlefield 3 mä tykkäsin pitää LMGllä tosi paljon. Mä en tiedä onko se tässäkin mulla vielä, että mä tykkään pitää LMGllä, mutta let's check it out. Elikkä kivassista. Okei, nyt, ei! Please! Come on, mulla ei ollut ammoa siinä. Eikä noi pysty ressimäänkään. Katsotaan statsit. Oho! Mitä? Miten mulla menee noin hyvin ja mä oon niinku, kattokaa mun leveliä. Mulla menee noin hyvin ja mä oon noin pieni levellinen. Mitä ihme? Come on. Apua, mä vaan pyörin tää. Mitäs tässä? Tässä voi vaan mennä tikkat alas. No tosiaan mä oon pelannut kyllä tätä kampanjaa vähän, että se voi olla... What? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtui? Aha. No, tämänkertainen jakso oli sitten tässä, että kiitos kun katsoitte. Se on mun puolesta ensi kertaa. No muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Ja se on mun puolesta.